Meillä oli paljon hyviä opettajia, mutta yksi, kenet muistan eniten parhaiten, on Eila Kakko, äidinkielen opettaja Lahden yhteiskoulusta. Me mietin, että johtuiko se siitä, että meillä oli vaan niin hyvä kemia sen kanssa. Että totta kai se on siitäkin kiinni, että jos se opettaja tykkää susta, niin totta kai säkin tykkäät siitä. Että harvoin varmaan niin kuin kukaan oppilas tykkää sellaisesta opettajasta, joka ei hänestä. Mutta se tuntui siltä, että se oli tosi kannustava ja nauroi aina meidän jutuille. Ja muistelen, että hän tykkäsi työstään. Mä muistan vaan, että se oli semmoinen niin kuin pieni ja kikatteleva. Mutta sitten se kuitenkin, sillä oli auktoriteetti, että jos se sanoi, että olkaa hiljaa, niin me nyt oltiin semmoinen nörttiluokka, että ei me nyt hirveästi siellä riehuttukaan. Mutta sen verran kuitenkin, että jos oltiin levottomia, niin se sai meihin sen kurin kyllä. Mutta joo, sitten me sen tunnilla tehtiin aina kaikkea hauskaa. Ei mitenkään ollut niin kuin levällään ne tunnit, mutta esimerkiksi siellä saatiin esiintyä paljon. Ja totta kai muistan sen itse, että se oli ihana, miten se antoi aina pienen palasen oppitunnista, että sai tehdä, että jos oli joku tietty, mitä oli ihan pakko esittää, esimerkiksi tämmöinen joulukalender, minkä mä halusin vetää joka joulukuu muille oppilaille, niin hän kyllä antoi sitten sen. Muistettiin, että hänen tunnella oli aina se, että otetaan sitä äikän tuntia, että se antaa tehdä sen. Musta tuntuu, että Eilalla oli kyllä vaikutus siihen, että mä rupesin tai uskalsin esiintyä, että se oli niin kannustava siinä, että mä sain siellä esiintyä ja nimenomaan tehdä huumoria ja pelleillä.